Mä en halua mennä töihin. Mä en halua nähdä ihmisiä. Eläminen on perseestä. Hei, nyt mä tiiän. Hylkää ihmisyys. Ryhdy sieneksi. Sienen ei tarvitse mennä töihin. Sienen ei tarvitse käydä kaupassa. Sienen ei tarvitse nähdä ihmisiä. Sieni saa kaikki ravinteet maasta. Sieni vain on. Ole kuin sieni. Tervehdys tasa-arvon katsojat. Tänään me päätetään, että kenen lemmikki on paras lemmikki. No se on totta kai Olavi, mutta sitä ei lasketa, koska Olavi on, se on vaan yliboss. No, me päätetään kuka on toisiksi paras lemmikki. Tässä on koira, jolla on ollut koko vuoden karvan lähtöaika. Mä en tiedä miten toi on mahdollista. Olavissa on se bonaripuoli, että sillä ei ole karvan lähtöaikaa. Basic doge, mut söpö. Mä sanon 4,5/5. Toi on niinku legit pieni dinosaurus. Ihan chilli. Ja ne voi mennä talvihorrokseen. Kela kun ihmiset vois mennä vaan horrokseen, kun 2 kuukautta ois joku nevi. Tässä on Monni. Sillä ei ole palleja. Yksi tykkäys yhtä kuin yksi palli lisää Monnille. Kelarotta. Kelarotan tukipäivä. No joo, siinä on Kelarotta. Ihan chilli äijä, ihan chilli äijä. Hurja kisse. Tää näyttää ihan meidän Katariina Vainalta. Rest in peace Katariina. Hyvä kissa. Toi on kyllä ihan paskakissa, sillä ei ois karvoi. Ootko huomannut, että tossa sun kissassa on jotain vikaa? Siitä puuttuu jutut päältä. Taistelukala, ja tän nimi on Paulus. Hieno kala, mut vittu kalat on tylsii. Seuraava, hän on Kelmi-videossa niin viattoman näköinen, mutta öisin puree maniak. No en mä tiedä, toi näyttää kyllä. Turpa kiinni Discord. Tää näyttää vittu psykoottiselta kissalta. Näyttää tosi retardilta. Tää ei oo oikee kissa. 11V, mitä helvettiä. Jäbä on sit oikeesti varettanu ihmisen. Ihan siisti kissa kyllä. Mä oon siitä innolla odottanut, milloin ne rupee Kiinas tekee niitä geenimuunneltui kissatyttöjä, et niillä ois kissan korvat. Ois vittu bonari. 0/5. Ihan vittu paska kissa. No joo, hieno se on. Voi niitä lemmikkejä tolleekin hommaa. What the dog doing? Tää on niinku pieni Olavi, mut valkone. Hieno kissa. Nalle tykkää piereskellä. Ootko varma, että se tykkää piereskellä vai johtuuko se vaan siitä, että sä syötät sille vääränlaista ruokaa? Tommoset koirat on chillei. 2,5/10. Pari kuvaa kissastamme Nalasta. Tää on hieno kuva. Tää on mun lempikuva. What the cat doing? Tää on hyvin ilmeikäs kissa. 5/5. Ei kyllä vittu saa Marsu. Mä tunnistan Marsun, kun mä näen Marsu. Sut on skämmätty, se on kusetettu. Toi ei oo Marsu. Armas 8V, kroonisesti läski. Ei laihduta, eikä halua laihtua. Surullinen kissakohtalo. Mut ton väriset kissat on parhait. Niillä on kaikista optimaalisin turkki. Se on tosi pehmyt. Tässä on semmonen läppä, että meillä oli kissa nimeltä Pörri. Ja sit toi on Pörrö. Juu. Tämmöset koirat on aivan perseestä. Ne haisee. Ne on rumia, ne on ihan perseest, ne räksyttää, ne murisee. 0/5. Siinä on hieno koira, hyvä koira, 5/5. Drip. Drip. Mitä? Miksi se kattoo eri suuntiin? Jääpä voi kattoo kahta persettä yhtä aikaa. Tän nimi on Seppo, koska tähän on vanha ja lihava mies, mutta sillä ei kuitenkaan oo Seppo-kaljua. Se näyttää vähän retult, mut hyvä kissa. 2 pyhää brimaa, mut se ei kertonut niiden nimiä. Noin siistei kissoi. Mikä niiden nimet on? Mä en voi antaa arvosanaa näille kissoille, jos mä en tiedä mikä niiden nimi on. Mä en voi sanoa tähän mitään. Rotta, suluissa haisee. Mä sanoin, että tän näköiset koirat haisee. Tää haisee pahalle, ja se on rotta. Tassu. Tää näyttää joltain terrieriltä. Mun äitipuolella on kans terrieri. Terrierit on perseestä. Ne vaan ärisee, murisee ja vittuilee. En tykkää terriereistä. Pepe, joka kerran nylkytti taustalla näkyvää lelua niin, että lastit lens pitkin mun jalkoja. Pervo, mut siisti fleda jäbäl. Täällä on tosiaan lehmäkuviot. On kyllä vammaisen näköinen koira. Suoraan sanottuna tosi vammaisen näköinen koira. Mä oletan, että tolla on joku kehitysvamma. Kansii viedä se lääkäriin. Läskikissa. 5/5. Syö salaattia, paskantaa ympäri kämppää ja rupee huutaan, jos se näkee kärpäsiä. Siis tää on vaan optimaalinen kissamuoto. Ja asialle ei voi mitään. Jos ootte eri mieltä, te ootte väärässä. No joo. Ihan optimaalisen näköinen kissa, mutta tuolla on tommonen tuntunut naama. Toisaalta ne kissat, jotka näyttää kaikista eniten siltä, että niitä on elämä. Ja kaikki tässä maailmassa, niin ne on yleensä niitä kaikista chilleimpiä, ihmisrakkaimpia kissoja. Mä en tiedä mikä juttu se on. Hieno kissa. Simo. Tupla milf. No joo. Tupla milf. Ihan bossin näköinen.
ihan 3,5/5. Toi on varmaan tosi v***mainen. Varmaan närisee tosi paljon. Se näyttää siltä ja haisee pahalle. 6,5/10. What the dog doing? Kattokaa sitä. Tää on v***tu boss. Näyttää ihan retardilta. Näyttää tosi chilliltä koiralta. Semmoiselta, mikä ei ymmärrä tässä maailmassa mitään muuta kuin rakkautta. Mikä ei voisi ikinä edes kuvitella, että joku tekee sille jotain pahaa. 10/10. Hieno koira. 2,5V kultainen noutaja. No, kultaiset noutajat on default-koiria, mutta ihan syystä. Ne on. Ne vaan on. Ne on vaan niin kuin ne on aika optimaalisia koiria yleisesti. Olavi on kyllä parempi, mutta niin. Ei kaikki voi voittaa. Ei vaan voi olla Olavia kaikille. Olavi! Oho, 11V pennu. Toi on tommonen vittu jääkarhu. No jääkarhukoirat on salee pehmeitä. En oo ikinä rapsottanut semmoista, mutta se näyttää tosi pehmeeltä. 5/5. Korona, Hilma. No toi on muuten 5/5, mutta sillä on korona, niin 0/5. Siinä on tofu, jolla ei ole toista silmää. Mä en tiedä, tiesiks sä, mut toi ei koira. Sitä ei kuulu viedä lenkille. Mitä? Siinä on wasabi. Mitä helee? What the wasabi doing? 2 maatiaiskissaa. Toinen osaa lentää ja toinen osaa kusta vaatteiden päälle. Maatiaiskissat on vähän boring, mut ainakin kuvauksesta päätellen suorittaa kissojen funktion. 5/5. Tää näyttää tosi pyrröseltä. Toi on vähän, meillä oli semmonen kollikissa nimeltä Tossu, mikä oli vähän ton värinen, paitsi että siinä ei ollut valkoista ja se ei ollut ton näköinen. Se oli niinku saman värinen. Ole hyvä. Tatsku. Sillä on loputon mahalaukku ja se hyppää tosi korkealle. Aika boskissa kyllä. Täytyy sanoa 5/5. Sillä on aika monet nännit. Ootteko ikin miettinyt, että siis koirilla on aika monet nännit? Toi on tosi outo juttu. Tiesittekö, että se meni kai silleen, että ylemmistä nänneistä tulee paremmin maitoa kuin alemmista nänneistä tai parempaa maitoa tai jotain tommosta. Ainakin mulla on joskus sanottu noin. Lähde on. Trust me bro. Damn. Retard bird. Noi on hauskoja lintuja. Mun tädillä oli 2 tolloista lintua ja ne aina huutaa. Turipuli. Juo kahvi, polttaa röökiä. Boss työukko kissa. Kai se on Raksal töis. Mutta aika default skinisil. Pösö. Jäpä vähän lagaa. That cat haunted. Toi näyttää suorittavan kissan funktion ihan hyvin. Hieno kissa, 5/5, vaikka se onkin nimetty paskimman automerkin mukaan. Arska, ylipainoinen. Tää on kyllä siistin näköinen kissa, noi siniset silmät on bonarit. Ok, tää on 5/5, hienon näköinen kissa. Onks toi Suomenlapin koira, aika vaikea erottaa. Suomenlapin koirat on bonareit, ne on oikeesti, ne on tosi pehmeitä ja mukavia. Ne on 5/5, semmosia nallekarhui vaan. Pikku bamse. Toi on, no joo, toi on, se on pupu, se on optimaalisen värinen. Varretan tän, ei oo keltään pois. Siinä oli valitettavasti joka ikinen lemmikki, mitä mulle oli lähetetty. Ja yksi tilaus on yhtä kuin 1 € Jusulle mennä parturiin. Tähän tuli semmonen mummo, ja sit se vittu mummo vaan saatana niinku parkkeeras tohon. Sit se käveli tähän ja söi näitä. Niin jolo. Aika vitun kitkerä. Yhden munaa, maistu pahalta.